Tästä on tullut semmoinen tosi niinku joukkue meistä, koska tässä on kuitenkin samat tyypit pyörinyt vuosi vuodelta. Että vaikeuksien kautta ollaan tultu B-divarista, tästä on tullut A-divari ja EM-kisoihin ja nyt MM-kisoihin. Niin kyllä tämä on mulle merkannut. Kyllä tämä niinku, matka tänne, missä me ollaan nyt, niin tämä on ollut ihan, niinku, ihan erinomainen. Niin.